Moro, soi Sara täällä taas ja tänään kuvataan toinen My Day, koska toi viime video sai sen verran paljon hyvää palautetta, että porukka ihan tykkäs, niin koitetaan nyt kuvaa uudestaan. Tänään on tämmönen ihan perussunnuntai, ei mitään kauhean ihmeellistä luvassa, mutta me lähdetään äijen kanssa hyppiin semmoselle hiekkamontulle. Mä en oikeastaan ikinä ennen ollut hyppimässä sellaisessa, joten mä oon ihan semi-innoissaan, että kyllä tästä tulee hyvä päivä. Ja tää huppari, mitä me tehtiin viime videossa, on nyt valmis. Tästä tuli ihan sairaan upea, kiitos Nellalle. Ja katsotaan pikku pätkä, että miten me saatiin tämän hupparin valmiiksi. Sairaan moni on halunnut ostaa näitä huppareita, mutta ainakaan vielä ne ei ole myynnissä, mutta ehkä tulevaisuudessa ne tulee myyntiin, eli pysykää kuulolla, mä ilmoittelen kyllä sitten Instagramissa ja joka paikassa. Mitä mieltä porukka muuten on mun tästä karanteeniparrasta? Mulla ei ikinä ennen ollut partaa. Pistäkää kommentteihin, pitäisikö leikkaa pois vai kasvattaa vielä lisää. Nella oppi eilen bäkkärin justiin trampalla vihdoin. Niin nyt mennään testaa. Ja mä joudun kantaa kun Nellalle kenki. Näytän niillä. Oi, aika hyvin meni. Vähän yli jopa. Hyvä. Nyt. Jäi. Koisteko, että tästä pojasta tulee isä ehkä. Eikä. Tänään olisi yritys. Nyt me saadaan Takon pentu iki omaksi. Ei voi soittaa enempää, kun muuta lähtee copyrightit. Arvokkaa mikä biisi. Moro! Tää on vielä halmeltä vaan. Mikä on turvallisuuden määritys tässä? Tää ei mikään hirveen suuri ainakaan, mitä mä äsken katsoin, kuin korkeit noi on. Pakko mieltä. Mennään kattoon. Tää on aika hullun näköinen paikka. Tossa on oikeesti monen metrin pudotukset. Pientä pelko on ilmassa, mutta katsotaan mitä tulee. Se olisi kiva päästä hyppää vähän jakkaa. Mitä pehmeitä on? Pehmeitä. Kyllä siinä on varmaan kiva hypätä. Kunhan kivet pesii pois tieltä, niin kaikki on hyvin. Kato toi droppi tuosta. Kyllä Saku vetää eka. Mä en tästä vielä, mennään kattoo välillä. Mennään kattoo. Muistakaa katsoa, että se luonnonvoima ei pidä ikinä vähätellä. Ei todellakaan. Se on monesti nähty. Ihminen ei voi luontoa vastaan mitään. Se on ennen ollut magmaa ja sitten se olisi kovettunut. Missä Saku? Ui. Ai vitsi, Saku! Alright, kyllä tästä pääsee. Tänne vaan! Tapa alue! Melkein tipui. Ui. Älä hyppää päälle, Nino. Ennen. Nello, tuu! Ei, mä kumminkin valun Ninon päälle ja sit Nino putoo tonne. Rip. Hyvä. Onhan tässä pelkoa. No niin, mennään Sakuloksi. Jeesus auta. Kolme, kaksi, yksi, mene. Sattuks? Eikö se ole hauska? Ensimmäinen hyppy. Joo siis. Onhan tää uusi kokemus meille. Aina kiva kaikkea uutta näin. Jep. Joo. Selvitäänkö me? Tää ollaan! Tää tuntuu kuin olisi vallannut jonkun jäätävä vuori. Hyvä. Arto käteen. Yes!
Santa Paula! No, mitäs pojat sanoo tähän kohteeseen? No, kyllä vähän tuntuu. Niin, kyllä mä suosittelen niinku Suomen yksi parhaita matkakohteita. Jep. Kannattaa tulla piipahtamaan. Onhan tästä tunnetta niinku Marsissa tai ulkomailla. Tää on semi hullun näköiset. Mut pehmeän näköiset myös. Tää Saku saa luvan testata tietenkin. En tätä. Ai tuli tämmönen. Kävikö? Ei toi. King of the palace, rubber like Malcolm. Put a fist in the air to the fast lit. Yeah, hands up in the air to they gun me down. I keep it on it, they crunching it, I'm some fucking wild. Young nigga got a fetish for success. If I ain't next, and I just leave the pressure. Next to rain, all they window pane, puffy plain Jane. Let him second guess me, wanna cop the Porsche with the Porsche to skip. Grip the wheels at the horse. Out of this orbit, I saw with the pen. I'm eating good, Miss Caloric is shit. I sipped the potion and poured it. I on the title, she poured it. Opportunity knock at the door, then I grant the rush for the. Santa Paula! Se on pakko tää. Doors and it open like this. Pin stroke, game code is the fridge. Sound wave for like more than the clicks. Cowabunga, surf the world for my shit. Eka tuplabäkkäri ulkona silleen muualle kuin veteen. Kyllähän tää tuntuu hyvältä. Se näytti hyvältä. Näyttikö? Siihen voi muuta sanoa. Kiitos, kiitos. Siinä oli ilmavuutta, pyörintää, laituruutta, kaikki komponentit löytyy. Ui. Sattuko? Ui. Kävi. Meillä oli hauskaa. Todella. Toivottavasti teilläkin. Tilatkaa, tykätkää, jakakaa. Kyllä. Tehkää kaikkenne, että homma säilyy aitona. Ottakaa Ninokin Instagramin seurantaa. Kyllä, ja Saku. Ja Saku tietenkin. Oli kyllä hyvät chestarit. Ja noihin viimeisiin pannuihin on varmaan ihan hyvä lopettaa tältä päältä, ennen kuin käy huonommin. Kiitos. Älä jaksa. Me ei pääst pois täältä. Tilanne on nyt se, niin kuin näkyykin varmaan, että täällä on joku portti suljettu, meidän auto on tolla puolella ja portti on tässä ja me ei päästä mistään muualta pois kuin tästä tieltä. Saku soittaa nyt, puhun puhelimesta jonkun tyypin kanssa, katsotaan miten käy, toivottavasti päästään, koska olisi se kiva päästä poiskin täältä joskus, mutta tässä ollaan niin jumissa. Ja tästä eteenpäin tietää. Nyt päästiin pälkästä. Oppi ainakin jotain. Se on siinä. Mä vaan sanoin sille suoraan kaikki, minkä takia me oltiin tuolla, että kun nyt on tämmöiset poikkeustilat, että ei pääse minkään halleihin tai muihin, ja tuolla on pehmeät alastulot, niin sit se ymmärsi sen, ja sit se leppi, ja sit se olikin ihan kaverin. Moi moi! Se on moro! Katsotaan joku päivä. Moro! Aivan hiakas, joten eka asia, mitä nyt on, niin suoraan suihku. Ai että maistui ruoka hyvältä tällaisen päivän jälkeen. Mä en ole syönyt mitään muut kuin aamupala ennen tätä. Ja tuli kyllä käveltyä niin sairaasti tuolla, hypittyä ja kaikkea. Ja nyt mä aion seuraavaksi venytellä. Mä en oikeastaan ikinä venyttele, mutta nyt just tuli tehtyä niin paljon kaikkea, että mä tiedän, että koko ensi viikko, ekat päivät ainakin, mä oon niin jumissa. Nyt pakko venytellä. Ja suosittelen kyllä muillekin, se tekee aina tosi hyvää, vaikka mä melkein ikinä itsekään tehdä. Mutta kyllä kannattaa venytellä, niin pysyy edes jonkinlaisessa kunnossa nyt, kun on tää karanteeni vielä meneillään. Se yllättää aina uudestaan ja uudestaan, että miten kankea oikeasti ihminen voi vaan olla. Toi teki hyvää niin kuin aina. Ja nyt voisi ottaa nopea pikku IG-liveen ja voisin lisää siihen porukkaa siihen liveen ja sitten ottaa ne mukaan tähän videolle sitä kautta. Mä sain tämmösen idea. Katsotaan miten tää lähtee toteutuu. Moro kaikki Aran katsojat, Aran paras tubettajat, ihan best shoutout. Valmartti Finn. Käykää tilaamassa vaan se Aran kanava tuolta alhaalta. Kerro niille. Painakaa sitä tilat-nappia, laittaa Aran 10K täyteen ja painakaa kello. Mikä tilaa Instagramissa Cliffthumpin JL. Jatkaa Ara ja jatkaa Arttu. Mitä ihmettä? Shoutoutti TikTokissa Castle Girls. Menkää tilaamaan Arttu laitteen. Se on pakko tehdä. Jees, mä voisin alkaa editoimaan nyt just tätä videoa, eli kiitos kun katsoit tänne asti. Ja jos te tykkäätte näistä My Day-tyyppisistä videoista, niin kommentoikaa tänne alas, niin mä tiedän, että vois tehdä näitä semi-aktiivisestikin, koska näitä on oikeasti tosi hauska tehdä. Ja ei mitään, peace, pysykää terveinä, nähdään ensi videossa. Se on moro! Ui. Ui.